Moi moi! Ootko miettinyt sitä, että jokaisessa päivässä on 1440 minuuttia? Jokaisessa päivässä tapahtuu monenlaisia asioita. Osaan me voidaan vaikuttaa ja osaan ei. Mutta jokaisesta tilanteesta me voidaan oppia aina jotakin. Kun mä olin 18-vuotias, niin mä ajattelin, että mä en tarvi toisten ihmisten neuvoja. Mä tiedän jo niin paljon elämästä. Mutta mitä enemmän ikää tulee, niin huomaa sen, että aina jokaisesta päivästä voi oppia jotain uutta. Kun Jeesus puhuu ajasta, niin Jeesus sanoo, että aika on täyttynyt, Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Kääntykää ja uskokaa hyvä sanoma. Mielenkiintoinen juttu on se, että kun Raamattu puhuu ajasta, niin siellä Raamatun alkukielessä kreikassa käytetään kahta eri sanaa. Puhutaan kronosajasta, siitä normaalista ajasta, jota lasketaan auringon noususta auringon laskuun, aikaa, jolloin ihmiset toimittaa arjen askareita. Mutta sitten on toisenlainen aika, kairosaika, joka tarkoittaa Jumalan aikaa, otollista aikaa. Aikaa, jolloin tapahtuu jotakin erityistä ja merkittävää. Joku tilanne, joka yllättäen tulee meidän vastaan, onkin se kairoshetki. Se voi olla hyvin arkinen tilanne, vaikkapa vanhan luokkakaverin tapaaminen kaupan kassajonossa tai uuden työpaikan saaminen tai viesti jonkun läheisen ihmisen sairastumisesta. Eli asia, joka on joko tosi positiivinen ja hyvä asia, tai sitten se voi olla hyvin negatiivinen. Se haastaa meitä oppimaan jotakin uutta. Ja kun Jeesus sanoi, että kääntykää ja uskokaa, niin itse asiassa toi sana kääntyä tarkoittaa mielenmuutosta. Sitä, että jotakin meidän sisäisessä maailmassa muuttuu ja avartuu. Me aletaan ajattelemaan asioista uudella tavalla. Jos ajatellaan vaikka niin, että mun haaste arjen keskellä olisi se, että mun on hirmu vaikea luottaa. Mä stressaan ja mietin ja jännitän tulevia asioita. Niin mun kohdalla se kääntyminen voisi olla sitä, että mä alan luottamaan enemmän Jumalaa. Kun Jeesus sanoo, että älkää murehtiko, katsokaa taivaan lintuja. Ei linnutkaan murehdi siitä, mitä ne sais syödäkseen tai mitä ne pukee päällensä, mutta silti Jumala huolehtii niistä. Samalla tavalla hän huolehtii teistä ihmisistä, oottehan te paljon enemmän arvoisia. Ja näin se luottamus ja Jumalaan turvaaminen voi pikkuhiljaa lisääntyä mun sydämessä ja ajatuksissa. Voisiko uskominen puolestaan olla sitä, että mä alan arjen keskellä tekemään sellaisia tekoja, jotka viestii siitä mun luottamuksesta? Vaikkapa jos mulla on sellainen haave, että mä haluaisin vielä joskus opiskella ja saada jonkun uuden ammatin, niin sen sijaan, että mä ajattelen, että ei se varmasti ole mahdollista, en mä pysty siihen enkä mä osaa, niin mä ajattelisin, että mä voin tehdä parhaani ja yrittää. Ja sen lisäksi rukoilla sitä, että Jumalan tahto tässä asiassa toteutuisi. Ja sitten mennä rohkeasti ja luottavaisesti eteenpäin ja uskoa siihen, että Jumala pitää tästäkin asiasta huolen. Eli arjen keskellä tuleva tilanne, joka pysäyttää mut, mä voin rohkeasti ajatella niin, että sillä tilanteella on jotakin kerrottavaa mulle. Ja mä voin rohkeasti kysellä sitä, että mitä mä voisin tästä oppia, mihin sä Jumala tahdot tämän tilanteen kautta olla mua johdattamassa. Eli mä tahdon toivottaa sulle rohkeutta siihen, että voisit tunnistaa arjen keskellä Jumalan puhuttelun ja Jumalan johdatuksen. Tämän viikon matkalla toivotan sulle kaikkea hyvää. Siunatkoon sinua kaikkivaltias ja armollinen Jumala,
Isä, Poika ja Pyhä Henki. Moikka!